No niin, nyt ainakin minun kello näyttää tasan 17.30, eli eiköhän me aloitella. Lämpimästi tervetuloa Naisten kartanon syyskauden ensimmäiseen webinaariin. Meillä on tänään aiheena läheisriippuvuus. Minun nimi on Anna Vuorio, olen Naisten kartanon toiminnanjohtaja ja todella iloinen siitä, että olette sankoin joukoin löytäneet sinne linjoille. Siellä taisi 130 olla äsken, kun kurkkasin, ja varmaan vielä muutamia sitten tulee linjoille vähän myöhemmin. Läheisriippuvuus onkin kiintoisa aihe. Tätä on toivottu. Omasta näkövinkkelistä ehkä vähän ristiriitaisia tunteita herättävä termi, koska ajattelen, niin kuin varmaan moni meistä ajattelee, että totta kai me ollaan riippuvaisia toinen toisistamme ja se kuuluu elämään, mutta että toisaalta sitten tämä riippuvuus voi kasvaa ongelmaksi ja sen äärellä ollaan tänään, että mitä sitten pitäisi tehdä ja missä se raja kulkee, että milloin siitä huolehtimisesta tai välittämisestä tulee itselle haitallinen toimintatapa. Meillä on täällä ihanat asiantuntijat. Meillä tähän aiheeseen meitä johdattelee Naisten kartanon Tampereen asiakaskoordinaattori Sini Astrén. Ihanaa Sini, että olet kanssamme tänään. Ja sitten meillä on mukana kokemusasiantuntija Tuula Schultz. Tervetuloa Tuula. Hienoa, että saatiin sinut tähän tilaisuuteen mukaan. Mutta ennen kuin päästän teitä ääneen, niin muutamia käytännön asioita. Ja ehkä lyhyesti kerron myös tässä Naisten kartanosta, eli tästä järjestäjäorganisaatiosta, jota edustan. Naisten kartanohan on tämmöinen jo tänä vuonna 100-vuotias, hyvin vanha ja perinteikäs, mutta uusiutuva ja ketterä järjestövanhus, jos näin voi sanoa. Me tehdään ennaltaehkäisevää päihde- ja mielenterveystyötä naisten parissa, niin kuin nimestäkin voi päätellä, mutta toki meidän webinaarit on avoimia kaikille sukupuolille. Ja meidän toiminnan tavoitteena on se, että kaikilla naisilla on iloa, voimaa ja tilaa elää ainutlaatuisena. Käytännössä meidän toiminta on NOVAT-vertaistukiryhmiä, jotka on tämmöisiä ammatillisesti ohjattuja vertaistukiryhmiä. Niitä on eri pituisia ja vähän erilaisia erilaisiin tarpeisiin. En puhu niistä nyt pidempään tässä, mutta sen verran halusin sanoa, että tämmöinen toimintamuoto meillä on, että jos linjoilla on naisia, ketkä koette, että haluatte niin kuin pidempään yhdessä vaikka omaa elämää pohtia muiden naisten kanssa, niin käykää tutustumassa NOVAT-ryhmätoimintaan. Vielä on muutamia vapaita paikkoja syksyn alkaviin ryhmiin. Niitä on kasvokkain Tampereella ja Helsingissä, ja sitten myös paljon järjestetään etäyhteyksin ryhmiä, joihin on mahdollisuus sitten osallistua mistä päin Suomea hyvänsä. Ja sen lisäksi me tehdään näitä webinaareja, tapahtumia, erilaisia työpajoja, jotka liittyy naisten hyvinvointiin. Ja nyt seuraavaa aihetta en malta olla mainostamatta, koska se on niin kytköksissä tähän tämän illan aiheeseen. Eli seuraava meidän webinaarin aihe on omat rajat ja turvalliset ihmissuhteet. Et jos sitten tämä teema jää mietityttämään ja haluatte sitten vielä syventyä näiden aiheiden äärelle, niin syyskuun lopussa on sitten seuraava webinaari tuloillaan. Tämän tilaisuuden pituus on 1,5 tuntia, eli lopetellaan kello 7 mennessä. Me varataan aikaa sinne loppuun, että voidaan käydä läpi kysymyksiä ja kommentteja. Nyt valitettavasti kaikki kommunikaatio tässä webinaarissa tapahtuu chatin avulla, eli laittakaa sinne sitten kommentit ja kysymykset, mitä teillä herää, niin käydään niitä sitten tilaisuuden loppupuolella läpi.
Ja me halutaan totta kai aina kuulla, miten me onnistutaan. Tilaisuuden loppupuolella sinne tulee sinne chattiin linkki meidän palautekyselyyn. Olisi todella hienoa, tärkeää, arvokasta, jos jaksatte sen täyttää. Se on nopea kliksutella läpi. Siellä kysytään palautetta ja myös ideoita, mistä haluaisitte sitten jatkossa kenties kuulla. Että siellä voi myös vaikuttaa tulevien tilaisuuksien aiheisiin, eli kannattaa se käydä täyttelemässä. Me noudatetaan turvallisen tilan periaatteita niin fyysisesti kuin tälleen etätilaisuuksissa. Eli kun kommentoitte sinne chattiin, ja tosi mielellään siis saa kommentoida, mutta pidetään kaikki keskustelu rakentavana ja arvostetaan sitten sitä, että puhutaan omasta kokemuksesta ja jotenkin siitä omasta itsestä käsin, että ei neuvota tai arvostella niin kuin muita, että se on tärkeää myös tämmöisissä etätapaamisissa. Meistä saa mielellään myös somettaa Häsäreellä naisten kartano, en olekaan yksin ja ainutlaatuinen. Jos olette semmoisesta innostuneita, niin ihan mahtavaa. Tilaisuudesta jää tallenne, se on katsottavissa jälkikäteen ja myös tässä tilaisuudessa esitetyt tiedot on mahdollista meidän nettisivujen kautta naistenkartano.com. Niin löytyy sieltä, sitten voi ladata tämän tapahtuman alta, jos haluatte niihin dioihin jälkikäteen palata. Hyvä. Olikohan siinä nyt kaikki tällä erää. Oikein antoisaa, mukavaa iltaa kaikille. Ole hyvä, Sini. Kiitos, Anna. Ja tosiaan paljon tervetuloa myös minun puolestani. On siis Sini Astrén ja Pirkanmaan alueen aluekoordinaattorina toimin ja ihan sillain, anteeksi, asiakaskoordinaattorina. Sen verran jännittää, että menee jo heti alussa sanat sekaisin. Toivotaan, että tämä oli tätä alkua ja loppuwebinaari menee sitten vähän selkeämmillä sanotuksilla. Ihan lyhyesti voisin itteni kuvailla, että olen mieleltäni yhteiskuntatieteilijä ja luontoliikkuja. Ja tosiaan niin tässä alkuun lyhyesti vähän tätä webinaarin sisältöä, eli te pääsette siellä ihan ensin vähän vaikuttamaan tähän, kertomaan mitä teille läheisriippuvuus tuo mieleen tämmöisen Mentimeter-sovelluksen kautta. Siihen tulee linkit, ohjeet tuonne chattiin. Sitten käydään tätä läheisriippuvuutta vähän sen käsitettä läpi. Sitten läheisriippuvuuden historiaa ja määritelmiä. Läheisriippuvuuden ja identiteetin suhdetta. Miten läheisriippuvuus ilmenee. Ja sitten tähän läheisriippuvuuteen johtavia syitä ja miten sitten tästä olisi mahdollista päästä eroon. Vai tarviiko siitä kokonaan päästä eroon. Ja sitten on tämmöisen teoriaosuuden jälkeen niin on sitten Tuulan kokemusasiantuntijan puheenvuoro, ja niin kuin Annakin sanoi, niin sitten loppuun on kysymysosio. Hyvä, mutta nyt ihan semmoinen, voitte sieltä mennä chatista katsoa sitä linkkiä. Siellä pitäisi olla ohjeet ja salasana sinne, tai semmoinen koodi, että pääsette sinne Mentimeteriin. Ja siellä jos laitatte ihan yhden sanan siihen, että mitä tämä läheisriippuvuus tuo teille mieleen. Ja mä tästä lopetan tämän mun diajaon, niin voidaan tähän näytölle jakaa sitten semmoinen sanapilvi, nähdään mitä kaikkia tämä teema tuo teille mieleen. Noin. Ja siellä kuten näette, niin se elää koko ajan ja sitten mitä isommalla lukee se teksti siellä, niin sen enemmän on sitä
kirjoitettu. Ja tosi monenlaisia asioita tulee mieleen. Siellä on suurimpana on ahdistus, pelko, ristiriitaisuus, huoli, epäterve suhde, tuskaa, pakkoa, kontrollointia, hylkäämisen pelkoa. Hyvä. Kuten tästäkin näkyy tästä sanapilvestä, niin aika paljon erilaisia tunteita ja ajatuksia herättää. Voidaan palata tähän mahdollisesti myöhemmin, mutta tästä sanapilvestä jää sitten teille myös tämä kuva talteen. Voidaan pikkuhiljaa palata sitten takaisin sinne diaesitykseen. Näin. Mennään eteenpäin. Eli läheisriippuvuuskäsitteenä. Ja kuten tuosta sanapilvestäkin näkyy, niin kuinka laajalti se herättää kaikkia eri ajatuksia, niin sitä läheisriippuvuustermiä käytetään nykyään tosi vaivattomasti erilaisissa asiayhteyksissä. Sitä voi nähdä sosiaalisessa mediassa, ihan jossain lehtiartikkeleissa, TV-sarjoissa. Ja se on myös tosi niin kuin yleinen termi käytettynä ihan meidän tämmöisessä arkikeskustelussa. Ja esimerkiksi justiin meidän vertaistukiryhmissä se on sellainen asia, mikä nousee aina säännöllisesti esiin. Mutta sitten siitä kontekstista riippumatta, niin se liitetään yleensä semmoisiin toimintatapoihin, jossa läheisriippuvainen joko tiedostaen tai tiedostamattaan on jollain tavoin kiinni toisessa ihmisessä tai sitten sen toisen ihmisen toiminnassa. Ja tässä on nyt vähän tällaisessa lainausmerkeissä tämä läheisriippuvainen, just sen takia se on pikkusen semmoinen termi, että jokainen voi itse määritellä, että miten siihen suhtautuu ja miten itsensä sen kautta määrittelee. Koska tuo riippuvuus sanana on sellainen, että se saattaa niin kuin luoda semmoisen vähän negatiivisen kuvan. Se voi ehkä stigmatisoida, voi jopa syyllistää, niin sen takia se on vähän semmoinen ehkä haastava sana. Se liitetään usein naisiin. Mutta todellisuudessa se ei ole sukupuolisidonnainen, että kenellä tahansa voi tulla läheisriippuvuuteen liitettäviä toimintamalleja. Ja tosiaan tämä on tosi vahvasti iskostunut meidän suomalaisten kielenkäyttöön, mutta mitä sen takana sitten tämän käsitteen tai ilmiön takana on, niin se ei ole ollenkaan mitenkään yksiselitteistä. Että voidaan kysyä jopa sitä, että onko kyseessä lopulta tämmöiset opitut ja opetetut toimintamallit, eikä niinkään mikään riippuvuus, joka läheisriippuvuudessa vielä usein määritellään sairauden kaltaiseksi tilaksi. Ja tämä kysymys tässä kulkee vähän tämän läpi tämän koko webinaari. No sitten läheisriippuvuuden historiasta ja vähän sen määritelmiä. Ja halusin tähän nyt avata ensin pikkusen ihan riippuvuuden määritelmää. Parilla lainauksella, eli pakonomainen riippuvuus jostakin, joka tuottaa riippuvaiselle välitöntä tyydytystä, mutta siitä on haittaa hänelle itselleen ja josta on vaikea päästä eroon. Ja toinen lainaus, riippuvuus on prosessi, joka etenee tietyn kaavan mukaisesti. Ja tietenkin meidän tietyt toimintamallitkin on ehkä tietynlainen prosessi, jotka kehittyy ja etenee. Ja sitten näistä läheisriippuvuuteen liittyvistä toimintamalleista, niin nekin on yleensä sitten itselle haitallisia tai saattaa ainakin pidemmän päälle olla. Läheisriippuvuusajattelun juuret on pitkällä AA-liikkeen historiassa Yhdysvalloissa. On oikeastaan saanut alkuunsa sieltä alkoholistien aikuiset lapset -organisaatiosta USAsta. Ja sitten Suomeen tämä käsite on rantautunut terapeutti, kirjailija, kouluttaja Tommi Helsteinin mukana. Helstein on itse viettänyt pitkiä aikoja Yhdysvalloissa ja tutustunut tähän liikkeeseen ja tähän toimintaan. Ja hän lanseerasi sitten tämän sanan läheisriippuvuus tästä sanasta codependence, vaikka oikeastaan se suora suomennos on kanssariippuvuus, mutta koska hän
hän sen lanseerasi ja on totuttu puhumaan ja Helsteiniä siteeraamaan tässä, niin tämä läheisriippuvuus on juurtunut meille vähän semmoiseksi tavalliseksi sanaksi, ja sen takia se mielletään helposti siihen, että ollaan nimenomaan toisista ihmisistä riippuvaisia. Ja tämä Helsteinin määritelmä läheisriippuvuudesta kuuluu näin. Läheisriippuvuus on sairaus tai sairauden kaltainen tila, joka, ihan pieni hetki, pieni tekninen häiriö, noin. Eli uudestaan. Läheisriippuvuus on sairaus tai sairauden kaltainen tila, joka syntyy, kun ihminen elää jonkin hyvin voimakkaan ilmiön läheisyydessä, eikä kykene käsittelemään tätä ilmiötä persoonallisuudessaan, vaan sopeutuu sen olemassaoloon. No sitten tämän, toinen määritelmä, Melody Beattie, joka on paljon kirjoittanut läheisriippuvuudesta. Hän määrittelee tämän niin, että läheisriippuvuudesta kärsivä henkilö on sellainen, joka on antanut toisen henkilön käytöksen vaikuttaa itseensä ja joka yrittää pakonomaisesti hallita tuon toisen henkilön käyttäytymistä. Sitten jos katsotaan vielä tämmöistä erilaista tieteellistä teoriaa siitä tai sosiologista määritelmää, niin sanotaan, että se on teoria, joka yrittää selittää epätasapainoisia suhteita, joissa yksi henkilö mahdollistaa toisen henkilön itsetuhoisia taipumuksia, joita voi olla esimerkiksi riippuvuus tai huono mielenterveys ja esimerkiksi kypsymättömyys tai vastuuttomuus ja alitoimivuus. No, yhteistä näissä määritelmissä on se, että näissä on aina jokin asia, mikä sitten lähtee vaikuttamaan siihen, että aletaan toimiin itselle haitallisin toimintamalleen, jota sitten ruvetaan kutsumaan läheisriippuvuudeksi. Ja sitten tässä on myös mun mielestä nähtävissä semmoinen vähän kehäajattelu, että ilman toista ei ole toista. No, sitten mä ihan vielä tässä otin tähän tämmöisiä esimerkkejä, koska ihan varmasti uskoisin, että kun olette tänne webinaariinkin löytänyt, niin olette ehkä myös googlettanut tai jotain muuta hakukonetta käyttänyt ja etsimällä etsinyt tämän läheisriippuvuustermin, että mitä se tuottaa. Ja mäkin sitten laitoin tuonne hakukoneeseen läheisriippuvuus ja tässä on 5 esimerkkiä, mitkä sieltä nousi. Ensimmäisenä ihan otin ensimmäisen lauseen jokaisesta, mikä tuli näkyviin. Eli läheisriippuvuus on ilmiö, jossa ihminen on pakonomaisen riippuvainen toisesta ihmisestä, usein puolisosta, lähimmäisestä tai asiakkaasta. Läheisriippuvainen murehtii itsensä sairaaksi toisen puolesta ja pelkää tulevansa hylätyksi. Läheisriippuvuus on laaja ilmiö, johon liittyy hyväksynnän hakemista ja hylätyksi tulemisen pelkoa. Läheisriippuvainen on koukussa toiseen. Läheisriippuva ihminen takertuu toiseen ihmiseen, jolle hän sälyttää vastuun onnellisuudestaan. Läheisriippuvuus tukahduttaa. Läheisriippuvainen tukehduttaa ihmissuhteissaan toiset ihmiset ja ajaa heidät takertumisellaan kauemmas itsestään. No, tämähän on aika, kun näitä lukee, niin jos miettii, että ihmiset, jotka kokee itsensä läheisriippuvaiseksi, niin kokee yleensä myös semmoisia huonomuuden tunteita ja häpeää. Ja sitten kun googlettaa ja katsoo, mitä tämä antaa, niin tämähän ei ole kovin positiivista. Että on oikeastaan aika tämmöistä niin kuin syyttävää tämä mielestäni, mitä sieltä löytyy ja mitä tulee esiin. Että oikeastaan vaan ihan parissa on selitetty vähän, että miksi toimintamallit on sellaisia kuin on läheisriippuvalla ihmisellä, eli hyväksynnän hakeminen tai hylätyksi tulemisen pelko. No, miten sitten läheisriippuvuus suhtautuu identiteettiin tai miten se identiteetti näkyy siinä läheisriippuvuudessa? Niin kuin tuossa on tullut jo esille näissä aikaisemmissa dioissa, niin tällä läheisriippuvuuskäsitteellä viitataan yleensä tämmöisiin perhesuhteisiin sisäisiin hoivan ja
välittämisen tapoihin, että miten siellä perheen sisällä näytetään ja ollaan. Ja sitä myötä on tämmöisiä tavanomaisia oletuksia siitä, että miten eri sukupuolten ja sukupolvien edustajat käyttäytyy siellä perheen sisällä, että minkälaista se käyttäytyminen tulisi olla. Ja sitten mietitään, että mitä sitten, kun ne oletukset eivät toteudukaan. Eli perhe katsotaan semmoisena normaalina instituutiona, jossa jokaisella olisi oikeus olla sellainen kuin on, ja että uskalletaan olla, ja sitten tapahtuukin jotain, että se oletus siitä olemisesta ei täytykään, on niitä tiettyjä odotuksia sille perheelle ollut, ja sitten tuleekin jotain ongelmia siellä perheen sisällä, ja sitten rupeaa tulemaan semmoista identiteettiristiriitaa. Ja yleensä nämä sitten on nämä ongelmat semmoisia, että niistä vaietaan, mutta onneksi nykyään kuitenkin jo vähän enemmän niistä uskalletaan puhua ääneen. Mutta se, miten tämä vaikuttaa sitten identiteettiin, niin esimerkiksi etenkin naisten on väitetty olevan näissä parisuhteissa ja perheissä liian riippuvaisia. Eli että pysytään siinä suhteessa, vaikka se olisi ongelmallinen tai siellä perheen sisällä olisi niitä ongelmia. Ja tämä sitten toisaalta tekee myös niin kuin naiseudesta vähän problemaattista, eli vähän sitä, mitä Annakin tuossa jo pikkusen viittasi alussa, että meillä kaikilla on pikkasen sellainen taipumus semmoiseen ihan normaaliin läheisriippuvuuteen. Ja sitten tässä se problemaattisuus tulee siitä, että sanotaan, että läheisriippuvaisella on liian voimakas äitivietti tai hoivaamisen tarve. Mutta kuitenkin tässä ihan meidän normaalissa kasvatuksessa ollaan opittu siihen, että on ikään kuin naisen rooli ottaa sitä vastuuta siitä parisuhteesta ja perheestä ja erityisesti huolehtiin tunne-elämän asioista, että se on semmoinen niin kuin yhteiskunnallinen asia, mikä on tänä päivänäkin vallalla, mutta taas miehet puolestaan sosiaalistetaan kilpailullisiksi ja impulsiivisiksi ja valtaa käyttäviksi. Eli periaatteessa meidät opetetaan käyttäytyy läheisriippuvaiselle tyypillisin toimintatavoin. Eli tosiaan sitten voi kysyä, että mikä on se raja siinä normaalin ja liiallisen välittämisen välillä, kun kerran se semmoinen meille opetettu malli tässä läheisriippuvuusajattelussa määritellään ongelmalliseksi. No miksi tätä sitten kuitenkin tavallaan tämä läheisriippuvuusidentiteettikysymystä kannattaa miettiä, on se, että meillähän on kaikilla tarve olla joku. Me halutaan olla me jotain, me halutaan, että meillä on tietty identiteetti ja selitys sille meidän omalle olemiselle. Ja sitten taas, kun läheisriippuvaisia kuvataan yleisimmin sillä, että tavallaan kadottaa sen oman identiteetin ja elää toisen ihmisen kautta, niin tämän läheisriippuvuuden kautta saadaan ääni niille ikään kuin kadonneille läheisille. Eli tämä läheisriippuvuuskäsite sitten legitimoi, eli tuo niin kuin sallii nämä läheisten vaikeat kokemukset ja antaa sitten oikeuden olla joku. Sitten kuitenkaan näitä on tehty psykologisia tutkimuksia, ja niissä on tuloksena se, että läheisriippuvaisen identiteetissä ei ole mitään eroa muiden identiteettiin, että ei ole mitään identiteetin puuttumista tai mitään erityisiä persoonallisuuspiirteitä, että ainoastaan yhdistää sitten semmoinen eläminen vaikeissa olosuhteissa. Mutta koska me kuitenkin halutaan jonkinnäköinen selitys niille meidän itselle ja muille haitallisille toimintamalleille, niin sen takia on niin kuin tärkeää ajatella, että tämä on merkittävä tämä läheisriippuvaistermi, koska sillä me voidaan niin kuin samastua muihin vastaavassa tilanteessa eläviin ja sitten meidän on helpompi puhua niistä asioista ja ongelmista, mitä on ehkä leimannut aikaisemmin se häpeän tunne. Että saadaan sitä vertaistukea, saadaan joku identiteetti itsellemme,
kun on vaan ajateltu sitä, siinä suhteessa sitä henkilöä, jolla on mahdollisesti vaikka riippuvuus, päihderiippuvuus tai jotain muuta, ja siinä rinnalla elävä ihminen on sitten vähän niin kuin unohdettu, niin tämän läheisriippuvaisen identiteetin kautta sitten pääsee läheinenkin näkyviin ja kuuluviin. No, miten tämä läheisriippuvuus sitten ilmenee, niin tämmöisiä yleisiä ja yhteisiä piirteitä, mitä voidaan, mitä löytyy kirjallisuudesta oikeastaan vähän kaikkialta, kun tutkii ihan tutkimuskirjallisuutta ja arkipuhetta, niin on tämmöinen korostunut huomion kohdistaminen muihin ja elämän merkityksen etsiminen itsen ulkopuolelta, heikko itseluottamus, hauras itsetunto ja sitten päällepäin saattaa vaikuttaa itsenäiseltä ja riippumattomalta, mutta sitten kuitenkin huomaa, että se päivä kuluu siihen vakuutteluun itselle ja muille, että en mä ollenkaan ajattele tätä asiaa tai tätä ihmistä tai muuta. Eli tämä voi ilmetä hyvin monin eri tavoin. Ja se voi olla esimerkiksi jatkuvaa toisten miellyttämistä ja omien arvojen ja mielipiteiden muuttamista muiden mukaiseksi. Eli jos vaikka menee vaikka niin, että on useampi erilainen ystävä, jolla on erilainen arvomaailma, niin sitten aina tavallaan komppaa sitä sen hetkistä ystävää, tai kun on sen toisen kanssa, niin komppaa sitä ystävää, eli tavallaan mukautuu aina sen toisen mielipiteisiin. Voi olla epävarmuutta, pelokkuutta ja takertuvuutta. Sitten se voi olla itsensä vähättelyä, jatkuvaa huomiohakemista ja haluu saada muilta todistelua siitä itsensä hyvyydestä. Sitten toisaalta se voi myöskin olla ihan toisenlaista, se voi olla kontrollointia, semmoista vakavuutta ja hallitsevuutta, että pitää aina olla niin kuin järkevä ja tehdä kaikki asiat täydellisesti, semmoista täydellisyyden tavoittelua. Ja sitten se on usein muista huolehtimista ja vastuunkantoa, mikä on ihan normaaliakin meille, muiden asettamista oman hyvinvointinsa edelle niin kuin suuresti, että uhraa sitten sen oman elämänsä toisille. Mutta se, mikä tässä on keskeistä, että miten tavallaan voi vähän pohtia sitä, että mikä on liikaa ja mikä on sopivasti, niin on semmoinen, että kuinka paljon siitä omasta ajasta oikeasti käyttää sen toisen ihmisen tai ilmiön ajattelemiseen ja sitten sen elämän elämiseen toisen ihmisen tai sen ilmiön kautta. Että jos tekee vaikka jotain tukkimiehen kirjanpitoa muutaman päivänkin tai viikon, ja aina kun menee se ajatus siihen asiaan, pistää viivan ja sitten rupeaa miettimään, että jos on vaikka ajatellut, että eihän mä nyt tätä asiaa kauheasti ajattele, niin sitten huomaakin, että niitä viivoja alkaa tulee, niin sitten voi pohtia, että pitäisikö tähän asiaan kiinnittää vähän enemmän huomioon tai näihin toimintatapoihin. No sitten, miten sitten ihmisestä tulee läheisriippuvainen? Se yleisin selitys on se, että se johtuisi lapsuuskokemuksista ja sen myötä sitten se voi olla myös sukupolvelta toiselle siirtyvää. Eli tavallaan semmoiset tietyt toimintamallit voi sitten siirtyä sieltä vanhemmilta itselle ja itse voi siirtää niitä sitten eteenpäin omille lapsilleen. Ja miksi se peilataan niihin lapsuuskokemuksiin? Niin sanotaan, että se liittyy yleensä tämmöiseen vaille jäämisen kokemuksiin. Eli vanhemmilla on voinut olla jotain erilaisia riippuvuuksia, tai sitten voi olla vaikka joku krooninen sairaus, mikä vie sen vanhemman huomioon tai aikaa ja herättää pelkoja lapsessa. Voi olla mielenterveysongelmia. Avioliitto voi olla riitaisa tai se vanhempien suhde. Sitten voi olla tämmöinen vanhempien vähättelevä ja syyttelevä, vähän semmoinen tuomitseva puhetyyli tai liikavaativuus lasta kohtaan, jolloin sitten lapsi joutuu ottaa vastuuta siitä vanhemmasta ja torjuu ne omat tarpeensa, tai sitten voi olla, että lapsi kokee, että hänessä on jotain vikaa, että on riittämätön.
Ja sitten kun se oma itse ei riitä, niin sitten ne toiset ihmiset tuo sille omalle olemassaololle merkityksen. Eli tavallaan aletaan sitten elää sitä elämää ikään kuin sieltä toisten ihmisten kautta. Eli omaksutaan semmoisia toimintamalleja, joiden tavoitteena on välttää niitä negatiivisia kokemuksia ja helpottaa sitten sitä kautta sitä omaa oloa. Eli niin kuin sanoin tuossa jo aiemmin, niin pohjimmiltaan lähes riippuvainen kaipaa usein turvaa, että on se pelko siitä yksin jäämisestä ja hylätyksi tulemisesta ja sen takia mukaudutaan toisen toimintatapoihin. Ja tämä läheisriippuvuus kehittyy sitten siitä, kun jää vähän epäselväksi, että kuka mä oon ja mitä haluan. Eli ihminen ei tunne olevansa hyvä sellaisena kuin on, vaan alkaa ikään kuin ostaa sitä huomioon ja hyväksyntää. Eli helposti tehdään niin, että vaikka voidaan tehdä vaikka ylimääräisiä palveluksia toiselle, eli palveluksia, mitä toinen ei välttämättä osaa odottaa tai ei edes pyydä tai ei välttämättä edes halua, mutta niitä tehdään kuitenkin ja sitten odotetaan siitä kiitosta, eli sitä tässä tarkoitetaan tällä ikään kuin tällä ostamisella. Mutta sitten tämä on myös ollut nämä käyttäytymismallit, toimintamallit, se on myös selviytymismekanismi, eli lapsena ne on auttanut selviytymään, koska lapsella ei ole mitään muita keinoja, eikä ole pystynyt ajattelemaan mitenkään muuta kautta. Mutta sitten taas aikuisena ne toimintamallit estää tasavertaiset ihmissuhteet. No, sitten taas voit ajatella, joku saattaa ajatella, että eihän mun lapsuudessa ollut mitään niin kuin ongelmia ja mulla oli ihan hyvä lapsuus ja silti mä koen, että mä oon läheisriippuvainen, että miten se, että jos se kerran juontaa sieltä lapsuudesta. Mutta sitten voi lähteä tarkastelemaan sitä esimerkiksi sitä kautta, että onko esimerkiksi tullut arvotetuksi vaikka tekojen kautta, että jos onkin lapsena niin, että vaikka koulunumerot tai jotkut muut teot on ollut niitä, mitä on arvostettu, mutta sitä sua itseä ei olekaan ihan henkilönä arvostettu, vaan esimerkiksi niitä tekoja. Eli se voi olla ihan sellaisestakin lähteä, että se vuorovaikutus on vähän vinksallaan siellä perheen sisällä. Ja totta kai nämä läheisriippuvuudelle tyypilliset toimintamallit voi syntyä myös myöhemmin sitten elämän varrella erilaisten traumaattisten kokemusten seurauksena. Että ei ne läheskään aina kuitenkaan sitten sieltä ihan lapsuudesta tule, vaikka sitten sieltä lapsuudesta saattaa löytyä jotain, mikä edesauttaa sitten niiden toimintamallien syntymistä. Jaos. Saa vaihdettua diaa. Noin. No sitten miten se tavallaan voi se läheisriippuvuus syntyä siinä tämmöisessä niin kuin ongelmallisessa suhteessa vanhemmalla iällä, niin tässä on esimerkkinä siitä tämmöinen esimerkiksi rahapeliongelmaisen läheisen toimintatapojen muutos. Eli kun tämmöinen paljastuu, tämmöinen ongelma siitä perheessä, niin sitä puhuminen ei ole helppoa. Siitä ei ole helppo puhua siellä perheen sisällä, saatika ulkopuolelle mitään. Eli siitä vaietaan siitä ongelmasta yleensä sen takia, koska se aiheuttaa niin suurta häpeää. Ja sitten myös tämmöistä ympäristön painetta, että kun ajatellaan, että kaikki ajattelee, että kaikkien asioiden pitäisi olla hyvin. Ja sitten taas, kun siitä ongelmasta vaietaan, niin sitten se vaikeuttaa sitä ongelmasta selviytymistä ja myöskin sitten sen riippuvaisen rahapeleistä riippuvaisen kuntoutumista. Ja sitten sen vaikenemisen seurauksena niin läheisetkin voi alkaa oirehtia sitten psykosomaattisesti siitä ja samalla suojella ja sitten peitellä näitä ongelmia, mitä tämä rahapeliriippuvuus aiheuttaa. Ja loppujen lopuksi tilanne voi kärjistyä siten, että sit ne läheiset kantaa sen kaiken vastuun siitä arjen pyörittämisestä ja ajattelee, että sillä ne auttaa sitten tätä rahapelistä riippuvaista henkilöä. Eli tavallaan kun ikään kuin aina pelastaa niistä tilanteista ja suojelee ulkopuolelta, kunnes sitten käy niin, että pikkuhiljaa läheisetkin sairastuu. Voi sairastua psyykkisesti tai fyysisesti tai itse jopa johonkin riippuvuuteen,
ja myös tätä syntyä sitten, tätä toimintamallien muutosta kutsutaan sitten läheisriippuvuudeksi. No, miten sitten läheisriippuvuudesta voi päästä eroon? Ja taas palataan siihen, että jokainenhan meistä on ainakin vähän läheisriippuvainen. Että ei ole mitään epänormaalia pitää huolta läheisistä ja haluta heidän parastaan tai haluta itse huomioon ja rakkautta. Mutta sitten jos on sellainen kohtuuton taakka, että jos niitä tukkimiehen kirjanpidossa rupeaa niitä viivoja olemaan kymmeniä päivän mittaan, niin sitä on sitten hyvä tarkastella niitä toimintatapoja. Mutta yleensä se vaatii kuitenkin semmoisen jonkinnäköisen tönäsyn, että niitä alkaa tarkastelemaan, eli joutuu jotenkin pohjalle, voi vaikka uupua työssä tai muuten, voi tulla joku valtava ahdistus, masennus, joku sellainen, mikä herättää siihen, että nyt niin kuin oikeasti näille asioille tarvii tehdä jotain. Ja se, miten sitä voi alkaa purkaa, niin on, että rupeaa tarkastelemaan niitä omia käyttäytymismekanismeja ja niin kuin omia taustoja, että onko siellä esimerkiksi lähipiirissä, muistaako vaikka lapsuudesta tai jotain omia lähisukulaisia, lähipiirissä olevia ihmisiä, jotka olisivat käyttäytynyt samoin, eli onko siinä tämmöistä ylisukupolvista mallia. Ja sitten kun niitä tarkastelee, niin sitten ruveta pikkuhiljaa niitä muuttaa. Mutta kaikki läheisriippuvuuteen liitetyt mallit ja ajatukset ei ole mitään vääränlaisia toimintamalleja, mutta se voi tarkastella, että missä määrin niitä toteuttaa, niin se ehkä on se justiin, mitä voi miettiä, että onko niitä viivoja siinä tukkimiehen kirjanpidossa yksi vai onko niitä 10. Sitten pitäisi opetella kunnioittamaan toisten rajoja ja myös omia rajoja tietenkin. Ja semmoinen kontrollointi, toisten ihmisten kontrollointi, olisi hyvä myös opetella lopettaan, että hirveän helposti me tehdään semmoista, että vaikka kysytään kumppanilta, että no otiksä nyt ne avaimet, ihan kun se toinen ei osaisi itse huolehtia siitä. Eli meillä on niin kuin paljon sellaisia pieniä juttuja, millä me kontrolloidaan helposti toista, mikä on tietysti toisaalta ihan myös semmoista niin sanottua normaalia huolehtimista, mutta sitten voi miettiä, että mikä on tarpeellista ja mikä ei. Ja myös sellainen hyvää hyvyyttä tehnyt auttamiset voi rikkoa toisen oikeuksia tehdä omia päätöksiä. Että jos puhutaan vaikka tämmöisestä lapsi-vanhempi tai vanhempi-lapsisuhteesta, niin jos vaikka täysikäinen lapsi asuu jo omillaan ja sitten hirveästi haluaa vanhempana sinne ostaa verhoja ja mattoja ja muuta tämmöistä ja vie ja sitten ihmettelee, kun toinen ei olekaan siitä kiitollinen, niin silloin tavallaan rikkoo sen toisen oikeuksia tehdä niitä omia päätöksiä, koska hän on kuitenkin jo täysi-ikäinen ja itse voi tehdä päätökset, minkälaisen maton sinne kotiin haluaa. Eli on tärkeää tarkastella niitä omia arvoja, kohdata ne tunteet ja asettaa rajat. Mutta sitten on hyvä muistaa, että muutos on aina pelottavaa, vaikka se olisikin semmoista hyvää se muutos. Ja sille täytyy antaa aikaa. Että näähän on pitkän ajan kuluessa kehittynyt nämä läheisriippuvuuden toimintamallit. Ne ei kovin nopeasti kehity. Se vaatii aina pitkän ajan kulun. Ja varsinkin, jos ne on sieltä lapsuudesta asti tullut, niin ne ei myöskään ihan sillä hetkessä poistu. Eli kannattaa olla itselle armollinen ja antaa se oma aikansa sitten sille muutokselle. Ja tasapainoinen ihmissuhde vaatii oikeastaan sen, että ihmisen täytyy olla itselleen merkityksellinen ja tärkeä. Silloin siinä suhteessa säilyy se tarvittava erillisyys. Ja mikä tärkeintä, niin just kun puhuin siitä armollisuudesta itseä kohtaan, niin antaa itselleen luvan epäonnistua, että ei lannistu, tulee vähän takapakkia tai ei pystykään toteuttaa jotain asiaa, mitä on ajatellut toteuttavansa, vaan sitten lähtee uudestaan kohti sitä muutosta.
Ja semmoinen, mikä on hyvä vinkki, on, että lisää ympärille ihmisiä, joita ei tarvitse hoivata tai jatkuvasti auttaa. Eli miettii sitä omaa lähiympäristöä, lähipiirissä olevia ihmisiä, ketkä vaikuttaa semmoisille, jotka olisi suhteellisen tasapainoisia, jotka on semmoisia pyyteettömiä ystäviä, jotka ei hyväksikäytä sua tai ketä ei pysty itse hyväksikäyttämään. Eli jotka on semmoisia tasavertaisia ihmisiä siinä ympärillä. Ja tietenkin niin kuin tuolla tuli siitä identiteetistä jo, niin sitä tukea saa esimerkiksi vertaistukiryhmistä. Tai sitten voi vaatia myös ihan terapiaa. Ja ylipäänsä se, että siitä asiasta alkaa puhua ja sitä alkaa tutkailla, niin se on jo sitten askel sitä muutosta kohti. Mutta se, mitä mä haluan tässä sanoa vielä tähän mun puheenvuoron loppuun, niin mun mielestä tässä läheisriippuvuudessa tämä riippuvuus ei ole, tämä ei ole kemiallista, eikä tämä ole pysyvää, vaan se on nimenomaan toimintamallien ja omien arvojen tarkastelua. Eli läheisriippuvainen ei ole sairas, vaan selviytyjä mun mielestä. Eli vaikka Helstein sanookin, että läheisriippuvuus on sairaus tai sairauden kaltainen tila, niin mä oon sitä mieltä, että läheisriippuvainen on ennen kaikkea selviytyjä. Mutta nyt me voidaan kuunnella, mitä mieltä Tuula on tästä asiasta. Eli ole hyvä, Tuula. Kiitoksia ja kiitos kattavasta taustoituksesta. Tästä on hyvä ja helppo jatkaa. Mä olen Tuula Schultz ja päihteiden käyttäjä, siis alkoholistin puoliso. Nykyisin raitistuneen alkoholistin ja tykkään sanoa, että nykyisin toipunut läheinen. Just niin kuin Sini tuossa totesi, että läheisriippuvuus ei ole sairaus, ja näin mä itsekin sen koen. Viittaan perheterapeutti Elli Mekliinin sanoihin esimerkiksi tässä, että hän sanoi, että läheisriippuvuus ei ole sairaus, ja sitten koska läheisriippuvuudella ei myöskään ole diagnoosinumeroa, ja se on se yleensä vaatimus, että se voidaan määritellä sairaudeksi, toisin kuin sitten päihderiippuvuudella on ihan diagnoosinumero. Ja mun tausta on tosiaan se, että olen naimisissa edelleen siis saman raitistuneen alkoholistin kanssa. Mieheni raitistui meidän avioliiton aikana ja myöskin meidän avioliiton aikana tuli se todellinen aallonpohja. Ja sitten hän lähti ensin hoitoon, sitten myöhemmin lähdin minä hoitoon. Me ollaan molemmat käyty Minnesota-mallinen hoito. Mä kävin sen läheisten hoitojakson 10 päivää. Ja siellä totesin, että mulla on jotenkin semmoinen kummallinen olo, että mä oon kiitollinen siitä, että mulla on alkoholisti mies. Ja toteamus, että kiitollinen siitä syystä, että muuten mä en olisi siinä tilanteessa oppimassa itse itsestäni ja saamassa tukea omaan kehitykseen. Mutta pitkä matka oli siinä ennen kuin sinne asti päädyin, ja tuohon sairauskäsitteeseen, kun Sini päätti, niin mä siitä sen verran totean, että mä kipuilin tosi paljon sitä, että enhän mä ole sairas. Ja mietin, että enhän mä ole läheisriippuvainen, että mähän olin valmis siinä vaikeimmassa vaiheessa meidän avioliittoa niin eroamaan. Että enhän mä voi olla läheisriippuvainen. Mutta mun jaksolla määriteltiin sana läheisriippuvuus niin, että se on epämääräinen määrä itselle epäsopivia toimintamalleja. Ja ensimmäisen kerran kuultua, niin se ei mennyt yhtään mun tajuntaan, että hetkinen, tässä on jotain niin kuin ideaa tässä määritelmässä, mutta mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa? No, sitten kun mä sitä lähdin purkamaan, niin ymmärsin, että epämääräinen määrä tarkoittaa mulle, tai mä tykkään selittää sen niin, että mulle voi olla vaikka 10 epäsopivaa toimintamallia, mitä mä aina vaan autopilotilla toistan. Tai silloin, kun niitä vielä en ollut purkanut, niin niitä toistin. Toisella ihmisellä voi olla vaikka 5
jollain niitä on 50. Ne on epäsopivia toimintamalleja minulle. Mä esimerkiksi toimin itseäni kohtaan epäsopivasti, koska mä toimin omien arvojeni vastaisesti. Mä oon saanut kotoa arvon rehellisyys. Ja voitte kuvitella, että alkoholistiperheessä se häpeän määrä on ihan suunnaton. Eipä käynyt mielessä, että no kerronpa tuosta nyt kelle tahansa, että elän alkoholistimiehen kanssa. Meidän perhe-elämä on aivan kamalaa, vaan kyllä mä mielelläni pidin niitä kulisseja yllä ja kerroin ihan jotain muunneltua totuutta. No eihän se ollut rehellistä. Enhän mä toiminut omien arvojeni mukaan. Mä kärsin siitä ihan hirveästi, mutta kun mä en pystynyt, mulla oli semmoinen tunne, että jos mä menen sanomaan, että mulla on alkoholistimies, niin mä en todellakaan tule saamaan ymmärrystä itselleni. Jos mä sanoisin, että hän sairastaa diabetesta tai ystävälläni on reuma, niin kaikki olisi, ai voi, miten hän voi, onko kaikki hyvin. Mutta jos mä kerron, että on alkoholisti, niin se on vielä niin outo. Siitä sairaskäsitettä ei vielä tunneta, siitä toipumisen matkaa ei riittävästi tunneta, että on apua saatavilla. En tuntenut minäkään, en tiennyt minäkään. Kuitenkin vasta siinä vaiheessa, kun mä oon ollut jo aikuinen, niin me ollaan tavattu. Niin onneksi toisaalta niin, koska silloin mun läheisriippuvuuteni oli kehittynyt jo paljon aikaisemmin. Mutta koska mä tapasin tämän alkoholistimiehen vasta aikuisella iällä, mulla oli kehittynyt niitä tapoja, että mistä ottaa selvää. En uskaltanut pyytää apua, olisi ollut viisasta. Ja se on syy, miksi olen valmis kertomaan oman tarinan. Mä toivon, että jokainen uskaltaa kysyä neuvoa, uskaltaa ottaa yhteyttä, selvittää, koska apua on kuitenkin saatavilla. Niin mä yksin pähkäilin ja pohdin ja pyrin saamaan sitten selville, että mitä on tehtävissä. Ja varmistin, että mä käännän jokaisen kiven ennen kuin mä olen valmis eroamaan. Jotta mä voin sitten jatkaa elämääni puhtaan sydämiin. Mä oon yrittänyt, mä oon tehnyt kaiken mitä mä voin, ja sitten mä pystyn jossain vaiheessa antamaan itselleni anteeksi sen, että mä olisin tehnyt sen eron. No meidän matka päätyi siihen, että hän lähti hoitoon ja raitistui. Kaikille se ei ole mahdollista. Että siinäkin tilanteessa, jos olisin siihen joutunut, niin koin, että mä pystyn ehkä joskus antamaan itselleni anteeksi, että olen eronnut, en pystynyt jatkamaan, en pystynyt häntä auttamaan riittävästi. Mutta mä peruutan sen verran taaksepäin, että koska mä kipuilin sitä läheisriippuvuussanaa, että mä en tosiaan kokenut olevani läheisriippuvainen. Että eihän mulla ole edes perheessä alkoholistitaustaa tai päihderiippuvuustaustaa. Ei mitään muutakaan sellaista, ei ole peliriippuvuutta, ei sellaista selkeää syytä sille. Ei mielenterveysongelmaa, ei tämmöistä, niin kuin, mikä olisi ollut selkeä selittävä tekijä. Mutta kun mä omalla jaksollani sain yhden oman päivän, mä kerroin oman elämäni tarinan siitä päivästä, kun mä olen syntynyt siihen hetkeen, jolloin siellä olin, niin mulla meni siihen suurin piirtein 10:00–7:00. Mä oon käynyt terapiassa, mä oon puhunut asioita ja saanut apua, mutta en ole koskaan ennen, enkä tosi sen jälkeenkään, mutta käyttänyt kokonaista päivää kertoakseni omaa tarinani. Kun mä sen tarinan kerroin, niin mä pääsin kiinni omiin toimintamalleihini ja omiin itselle epäsopiviin toimintamalleihin. Mä päädyin siihen, että tämä terapeutti pyysi mua katsomaan ikään kuin itseäni aikuisena ihmisenä, tai katsomaan aikuisena ihmisenä sitä lasta. Mä olin 9-vuotias, kun meidän isä kuoli. Ja mulla on tapahtunut siinä tilanteessa, kun mulle tämä tilanne kerrotaan. Äiti kertoi, että isä on poissa, ja mä mielessäni ajattelin, että kyllä, totta kai hän on poissa, kun hän on sairaalassa saamassa syöpähoitoihin apua. Että tässä on jotain outoa, että äiti kertoo isän olevan poissa ja kaikki mun ympärillä alkaa itkeä.
Ja mä hämmennyin aivan täysin, mä en tiennyt mitä tehdä. Mä vaan ihmettelin ja olin hiljaa ja mielessäni mietin, että tämä on tosi kummallista, tämä on suorastaan pelottavaa, tämä on hämmentävää, mä en tiedä mitä tässä pitäisi tehdä, jolloin mä vaikenin. Ja mä sain kiinni siitä, että tämä toimintatapa mulla oli jatkunut siitä eteenpäin elämässäni milloin minkäkinlaisessa tilanteessa. Ne tilanteet saattoi olla aivan erilaisia, mutta mun ikään kuin autopilotti lähti käyntiin ja mä toimin samalla tavalla. Mä vaikenin ja hymyilin, koska hymy oli hyväksyttävää ja mitä vaikeampi tilanne, niin sen enemmän hymyilin ja piilotin kaikki tunteet sinne sen hymyn taakse ja olin hiljaa. En uskaltanut ottaa asioita puheeksi, en uskaltanut nostaa niitä esiin, niin tämähän oli todella otollinen toimintatapa sitten tavattuani alkoholistimiehen, niin enhän mä tiennyt, miten niistä asioista puhua. Joten mä olin todella mestari pitämään yllä niitä kulisseja. Mutta sitä kautta opin toimintatavan myöskin siinä liitossa toimia omilla arvoani rehellisyys vastaan. Ja siitä mä todella aloin kärsiä. Ja onneksi sitten pääsin saamaan apua purkamaan niitä toimintatapoja. Tämä terapeutti pyysi mua siinä hetkessä kertomaan tälle 9-vuotiaalle tytölle, että mitä mä olisin silloin halunnut kuulla, mitä mun olisi tarvinnut kuulla. Ja mä totesin, että konkreettisia sanoja siitä, että isä on kuollut, hän ei ole täällä enää fyysisesti meidän kanssa. Me voimme käydä haudalla häntä muistamassa, mutta hän ei tule enää kotiin. Niin se olisi ollut niin kuin mulle riittävän selkeä tapa sanoa se asia, että mä olisin sen ainakin sillä hetkellä aikuisena koin, että mä olisin sen ymmärtänyt. Mä en missään tapauksessa syytä äitiä siitä. Äiti teki parhaansa. Ei hän voinut tietää, mikä mun tunne on siinä kohtaa. Et ei se ole hänen syytään. Mutta mulla se toimintatapa lähti jo sieltä. Toinen toimintatapa, jonka terapeutti nosti esiin mun omasta elämän tarinasta, oli, että mun oli vaikea tunnistaa tunteita. Hän sanoi mulle, että niin sekaisin tunteistaan, ettei tunnista tunteitaan. Ja siinä kohtaa minulla nousi tunne ja nousi raivo. Ja mietin, että no en varmasti ole niin sekaisin tunteistani. Ja sitten taas niin kun hetken aikaa ehdin miettiä, että jaksolla oli myös puhuttu siitä, että läheisriippuvuuteen liittyy paljon sitä, että kun joku tunne tulee hirveän voimakkaana, niin se kertoo aina jostain. Ja siinä kohtaa kannattaa pysähtyä sen tunteen äärelle, jotta on mahdollisuus muuttaa niitä toimintatapoja. Että ei lähde se autopilotti käyntiin ja mulla se olisi ollut se hymyillä ja olla hiljaa, vaan pysähtyä sen tunteen äärelle, katsoa peiliin ja miettiä, että hetkinen, mitä toi peilikuva mulle nyt kertoo? Mikä on oikeasti sen tunteen takana oleva asia? Ja siinä hetkessä, kun hän tämän totesi ja mulla iski se raivon tunne, niin mä ajattelin, että no niin, kun peili kauniiseen käteen ja minäpäs pysähdin tämän asian äärelle ja mietin hetken, että onko oikeasti niin, että mä en tunnista tunteitani vai tunnistanko mä ne? No siitä tuli mulle itselleni puoleksi vuodeksi kaikista tärkein työkalu. Mä todella opettelin ensin tunnistamaan tunteet ja vasta sen jälkeen tuntemaan ne tunteet. Ja nykyisin on ihana saada tuntea tunteita, tunnistaa niitä ja myöskin niin kun, elää ne tunteet aitona, kokea ne. Mua ei enää pelota tuntea tunteita.
eikä ne välttämättä enää tule sellaisena suunnattomana ryöppynä. Mutta mun hoitojaksosta on siis hetkinen 5 vuotta aikaa, niin silti se keho muistaa. Siellä on ihmeellisiä muistoja, jotka saattaa yhtäkkiä laueta täysin yllättävässä tilanteessa. Jotenkin mä koen, että nyt kun niille on lupa, niin ne saattaa yllättää, mutta ne ei enää pelota. Mulle kävi keväällä, eli 5,5 vuotta aikaa hoitojaksosta. Oltiin konsertissa ja tulee kappale. Se oli konsertti, jonka esiintyjästä pidän todella paljon. Me ollaan seurattu heitä yli 10 vuotta mun ystävän kanssa ja istutaan siellä konsertissa. Se on heidän jäähyväiskonsertti, että he lopettavat musiikin tekemistä, ei musiikin tekemistä, mutta tässä kokoonpanossa soittamisen. Ja kappale on Jäähyväiset. Yhtäkkiä kesken sen kappaleen mulla tulee muistikuva siitä, miten mä istun autossa, mä kuuntelen sitä kappaletta ja mä muistan, miten mä käyn itseni kanssa sitä työtä läpi, että mä jätän Jäähyväiset mun miehelle, että mun on pakko erota. Ja miten tuskallista se on, mutta että mulla ei ole muita vaihtoehtoja. Ja se tunne muisto, mä luulin käsitelleeni niin kuin asiat aika läpi niin kuin kaikella tapaa, ja mä oon näistä puhunut avoimesti useaan kertaan, mutta tämä muisto mulla ei ollut tullut koskaan aikaisemmin mieleen. Ja se kappale laukasi mussa sen muiston. Ja yhtäkkiä mä istuin siellä konsertissa ja kyyneleet valuu pitkin poskia. Mä vaan koputin ystäväni ja mieheni olkapäälle, että ei mitään hätää, mulla on kaikki hyvin. Tuli vain muisto mieleen ja sitten on taas kaikki hyvin. Että sen 5 vuotta mä ensin niin kun oikeasti systemaattisesti, ikään kuin Sini sanoi, että hän sitä tukkimiehen kirjanpitoa voi pitää. En tehnyt viivoja sinne tukkimiehen kirjanpitoa, mutta pysäytin itseni aina. Kun mä tulin jonkun tunteen kohdalle, mä pysäytin itseni ja mietin, että mikä tämä oikeasti on? Mikä tämä tunne on? Jopa siihen asti, että niin meinasi hermostua muuhun ja sanoi, että miten voi olla mahdollista, että miten sä tunnistat tunnetta, että sano nyt mikä se on. Mä sanoin, että pieni hetki, mulla menee hetki, mä ensin tunnistan tämän ja sitten mä kerron. Mutta hirveän hyvä tapa nimenomaan pysähtyä, ja se voi olla se tukkimiehen kirjanpito. Ja se voi olla se tukkimiehen kirjanpito siinä mielessä, että tunnistaa, että mulla lähtee tämmöinen toimintatapa aina käyntiin, kun tapahtuu jotain ikävää tai tapahtuu jotain iloista tai tapahtuu sitä tai tätä. Ja sitten sä voit miettiä, että onko tämä mulle hyvä toimintatapa? Palveleeko tämä minua? Onko tämä mulle hyväksi? Se on oikeastaan se mun polku noin lyhykäisyydessään. Kirjoittakaa ihmeessä kommentteja tuonne chattiin. Mä mielelläni niihin myös kommentoin vastaan. Mä voisin vielä kertoa siitä omasta tarinastani sen verran lisää, että mä osasin sen paikallistaa sen niin kuin tilanteen, missä se tavallaan on lähtenyt käyntiin, se mun toimintatapojen muutos. Meidän perheessä tapahtui iso muutos. Mutta sitten häpeä on ollut semmoinen kaveri, kumppani pitkän aikaa, joka mua on pitänyt kiinni siinä läheisriippuvuudessa. Mä oon ollut kerran naimisissa. Ensimmäisessä liitossa en osannut kertoa tunteita. Meistä ei kumpikaan oikeastaan ex-mieheni kanssa kauheasti puhunut tunteista. Meillä ei sinänsä ollut mitään väkivaltaa eikä mitään sellaista, mutta totesin, että tämä jotenkin vie meitä eteenpäin. Ja sen jälkeen erosimme,
saatiin asiat järjestymään ihan hyvin. Meillä on kaksi lasta siitä liitosta. Ja sitten tuli kysymys, että olenko vielä alkoholistimiehen kanssa. Kyllä, olemme edelleen naimisissa tämän nykyisen mieheni kanssa, joka on tämä raitistunut alkoholisti. Mutta ensimmäisen liiton kariuduttua mä tapasin miehen, joka oli taas, hän oli puoliksi britti, puoliksi tuolta Kreikan saarelta Kyprokselta. Ja voitte kuvitella, että hänessä oli paljon tunteita. Hän vuodatti niitä. Hän kertoi, miten ihana ihminen mä olen. No sehän tuntui aivan ihmeelliseltä sen jälkeen, kun olet pitkän aikaa ollut semmoisessa tunteessa, että en mä nyt oikein tiedä, ja ei tässä nyt oikein, ja ei tämä toimi, ja et ole kauheasti saanut huomiota ja niin edelleen. No, hirmuinen määrä huomiota, mutta hän oli sitten taas hirmuisen mustasukkainen. Long story short, me ehkä vuoden verran, vuosi puolitoista jotakin sinne päin, siinä seurusteltiin tämmöinen etäsuhde, että hän oli välillä Lontoossa, välillä Suomessa ja näin, mutta hän koitti hallita mua ihan joka tavalla. Mitä mä puen päälle, niin mitä mä, niin kun, missä mä liikun milloinkin ja kenen kanssa, ja aina piti vastata puhelimeen, aina piti vastata viesteihin. Meidän parisuhde päättyi siihen, että mä loppujen lopuksi hain hänelle lähestymiskieltoa, koska mä jo pelkäsin oman ja lasten turvallisuuden vuoksi. Ja syyt, mä silloin soitin naisten linjalle, kun se tilanne alkoi kärjistyä, ja kerroin niitä tilanteita, mitä mulla on ollut. Et esimerkiksi hotellihuoneessa hän oli raivostunut mulle siitä, että mulla on olemassa alushousut, joita mä oon käyttänyt mun avioliiton aikana. Ja mä ajattelin, että tämä on aivan absurdia, että enhän mä nyt koko garderoopia muuta sillä, että mä eroan. Niin se alkoi olla niin kuin sellaisia tilanteita, alkoi olla siellä täällä. Ja mulla oli onneksi ystäviä, jotka oli kuunnellut mua ja sanoi, että muistat sä, että silloin 3 kuukautta sitten oli tämmöinen toinen kummallinen tilanne. Ai niin, en muistanut, mutta nyt muistan, kun kerroit. Ja näitä kun alkoi olla siellä täällä, niin mä otin puhelun naisten linjalle ja soitin ja kysyin apua. Ja he sanoi mulle, että ensimmäinen mitä he haluaa sulle sanoa on se, että muista, sä et kuvittele tätä, sulla on todellinen uhka. Ja ne oli mulle tärkeät sanat, joilla mä uskalsin lähteä eteenpäin. Ja pääsin siitä liitosta, anteeksi ei ollut avioliitto, vaan siis siitä parisuhteesta eteenpäin. Sitten sen jälkeen mä tapasin nykyisen mieheni. Taas oli aivan ihana se alku, jolloin kaikki on hyvin ja sitten hänen juomisensa alkaa olla vähän outoa. Mutta edelleen mä niinku ajattelin, että no, kyllä tämä tästä ja kyllä nämä niinku asiat selviää ja et kyllä tämä niinku, asia kuitenkin menee ihan hyvään suuntaan. Ja kyllähän sitten viimeistä, meillä oli molemmilla toiveissa lapsi, niin siinä vaiheessa hänen alkoholisminsa alkoi mennä tosi huonoon suuntaan ja huonoon vaiheeseen. Niin mä mietin, että okei, yksi keskenmeno, jonka koin todella rankkana, että en uskalla silti yrittää lasta tämän miehen kanssa. Että aivan liian hurjaa ja toi niinku, sairaus näyttää menevän huonoon suuntaan. Ja mä tein raskaustestin. Ja totesin, että selvä, olenkin raskaana. Että mitäs mä nyt teen? Ja sitten mä päädyin nukuttuani yön yli, päädyin siihen, että en pysty keskeyttämään. Mulla on ollut aina toiveissa 3 synnytystä. Nykyisin lapsia on se 5 kappaletta. Nykyisellä tällä miehelläni on ennestään myös 2. Ja meillä oli se 1 yhteinen toiveissa. Niin ajattelin, että en pysty keskeyttämään tätä, että mä en tule sitä antamaan itselleni anteeksi. Et mä oon kerran eronnut, mä tuun selviämään tästäkin. Ja ei muuta kuin rintarottingille ja mennään. Ja niin kauan, kun mulla oli mun työ, teen sekä fysioterapeuttina että pilatesohjaajana töitä. Ja mun työ on niin, että kun mä oon läsnä asiakkaan kanssa, niin mä en voi vastata puhelimeen, mä en voi keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen hetkeen. Mä olin niissä hetkissä läsnä.
Niin kauan kuin mun raskaus eteni ja mä pystyin olemaan töissä, niin mä pystyin selviämään. Mä sain mun hermoston rauhoittumaan niissä hetkissä, kun mä sain tehdä sitä työtä. Mun työpäivä loppui, mä otin puhelimen käteen ja katsoin, että aha, missäs mennään. Että mitähän tällä kertaa? Onko kaikki lapset kunnossa, onko kaikki hyvin? Ja siitä ikään kuin lähti se mun ilta, joka mun piti selvitä. Ja mun piti niin kuin tsempata. No, kun raskaus eteni niin pitkälle, että mun 15 minuutin kävelymatka töihin kesti 45 minuuttia, mun keho alkoi panna vastaan. Mä en enää jaksanut edes niin kuin suunnilleen liikuttaa itseäni. Niin siinä kohtaa mä romahdin. Lääkäri totesi mulle, että jos et sä nyt rauhoitu, niin sä makaat sairaalassa loppuajan, jolloin mun oli niin kuin pakko rauhoittua, koska mä koin, että mun on pakko pitää huoli kaikista lapsista. Ei siitä miehestä ole mihinkään. Edelleen mä halusin uskoa, että kyllähän nyt toi lapsen syntymä on semmoinen asia, joka kyllähän sitten on niin, kuin, niin että hän ei juo. Hän oli käynyt tuossa hypnoosihoidossa ja saanut siihen apua niin, että niin kuin omaan läheisriippuvuuteensa oikeastaan apua siinä, että hän vähän aikaa oli taas juomaton. Ei hän ollut raitis, mutta hän oli juomatta jonkin aikaa mun loppuraskaudesta ja hetken aikaa lapsen syntymän jälkeen. Meidän viimeisintään nyt 7-vuotias syntyi huhtikuussa, niin kesällä hän ajatteli, että no kyllähän voi ottaa yhden, kun se on mennyt näin hyvin. Jolloin mun elämä romahti ja mä rupesin miettimään, että ei tästä tule mitään, että mun täytyy tehdä se ero, että ei auta. Että näköjään tämä lapsikaan ei ollut riittävä syy sille. Syytin itseäni ihan hirveästi, koin järjetöntä häpeää, yritin pitää kulisseja yllä, mutta jossain vaiheessa rupesin sitten niitäkin romahduttamaan ja hain itselleni apua. Hain apua siihen, että mä en jaksa ja miten mä saisin itselleni voimavaroja jaksaa, jotta mä pystyisin pitämään niistä lapsista huolta. Ja en siinäkään vaiheessa vielä ajatellut, että minä olen läheisriippuvainen ja mulla on niitä toimintatapoja hyväksyä itse itseäni kohtaan, vaikka minkä näköistä käytöstä. Ensimmäisessä liitossa mä ajattelin, että kunhan mä nyt vähän muutun, niin sitten on asiat hyvin. Tässä kohtaa mä ajattelin, että kyllähän minä nyt hänet autan sieltä suosta ylös ja kyllähän hän nyt raitistuu, kun lapsi syntyy tai milloin mitäkin. No eipä niin käynyt. En ollut kaikkivoipainen, en pystynyt auttamaan. Ja kuitenkin työssänikin autan ihmisiä ja pystyn auttamaan ihmisiä, niin se tuntui ihan siltä, että eihän tämä nyt voi olla näin. Että kyllähän mun nyt täytyy pystyä rakastamaan se mies raittiiksi. Onneksi ymmärsin, että se ei ole mahdollista. Onneksi ymmärsin pyytää apua ja sitä sitten saatiin. Ja meidän tämä yhteinen lapsi oli vuodenikäinen, kun mieheni sitten lopulta oli hoidossa ja raitistui. Että mä koen, että suurimmat itselleni epäsopivat toimintamallit on se, että mä en voinut elää rehellistä elämää. Se on mulle itselleni arvo. Sitä vasten eläminen oli ihan hirveetä. Mä toimin aika rajattomasti. Mä en tuntenut omia rajojani. Mä niin kuin hyväksyin monen näköistä käytöstä itseäni kohtaan. Enkä asettanut rajaa. Toi ei ole ok. Ei ole ok, jos mä sanon ei, niin mun ei-sanaa ei kuunnella. Ja mä saatoin ajatella, että no okei, olkoon, että mä pääsen helpommalla, kun mä hyväksyn taas sen itselleni epäsopivan käytöksen. Enkä pidä tiukasti kiinni siitä ei-sanasta. Ja sitten mä taas itken sitä asiaa, että kun niin kuin mun rajojen yli on jälleen kerran kävelty, kuten pystynyt niitä pitämään. Niin ne on ollut varmaan semmoiset kaikista suurimmat
epäsopivat toimintamallit. Ja, joo, ja sitten vielä se tunteiden, mä kutsun sitä niin kuin omaksi pullokseni, tunteiden pullottaminen. Mä työn sinne tunteet sinne syvälle sisään, korkkitiukkaan kiinni, en uskalla kohdata niitä, koska jos mä kohtaan sen tunteen tässä, mä en tiedä, miten toi toinen ihminen reagoi siihen, mä saatan tulla hylätyksi. Se voi olla, että hän ei pysty vastaanottamaan sitä, hän ei pysty elämään sen mun tunteen kanssa. Parempi, että mä en näytä sitä. Ja en missään tapauksessa esitä kysymyksiä, pyydä apua, koska ihminen hän saattaa sanoa, että hän ei auta tai hän ei, niin kuin, hän ei hyväksy mua sen avun pyynnön kanssa. Ja niistä on ollut erittäin voimaannuttavaa päästä eroon, opetella niitä asioita, opetella tunnistamaan ne tunteet, opetella pyytämään apua, opetella puhumaan niistä vaikeista asioista, olemaan rehellinen ja saada olla rehellinen. Et vaikeista asioista puhuminen on ollut niin kuin sitten myöhemmin meidän avioliiton pelastus, meidän koko perheen pelastus. Ja sitä kautta, kun me ollaan niistä voitu puhua, niin myös lapset ovat pystyneet toipumaan. Sitten mä oon kokenut, koska mä oon kohdannut myös heitä, kenen läheiset eivät pysty, eivät ole pystyneet raitistumaan, eivät ole päässeet siitä riippuvuudesta eroon, niin heidän kanssa keskustellessa usein sanon, että he voi vain tehdä voitavansa ja se riittää. Mä sain itse ohjeen aikoinaan uupumuksessa, kun oli 2 pientä lasta ja olin heidän kanssa tosi väsynyt, niin mä sain hirveän hyvän neuvon. Mä mietin, että jos mä nyt teen näin, niin mitä sitten tapahtuu ja onko tämä oikea ratkaisu ja teekö mä nyt oikein. Ja tätä niin kun hallinnan yrittämistä mulla oli myös hirveästi. Niin hän sanoi mulle, että sä ajat itsesi todellakin uupumukseen, jos sä yrität hallita kaikkea. Luota siihen, että sä teet puhtain sydämin päätökset. Ja kun sä oot sen päätöksen tehnyt puhtain sydämen hyvää tarkoittain, niin se riittää. Jos sä huomaat, että se päätös on huono, se vie sua huonoon suuntaan, sä myöhemmin huomaat, että ei ku. Sä voit aina tehdä uuden suunnan, aina tehdä uuden päätöksen. Mutta se, että sä soimaat itseäsi, niin se ei auta sua yhtään. Ja se, että sä yrität hallita kaikkea, se ei auta sua. Niin tänä päivänä musta on aivan ihana, että mä saan elää oman näköistäni elämää. Mä saan elää sen näköistä elämää, kun mulle on hyvä. Meidän lapset voi hyvin, rakastan työtäni, mä saan tehdä sitä ihanissa tiloissa. Tämä perhonen täällä taustalla, niin tänään korvissakin, kuvaa mulle muutosta. Se, mikä elämässä on varmaa, on muutos, mutta myös se, että muutos on mahdollista. Muutos on mahdollinen. Ja mä koen jotenkin monta kertaa elämässäni kuoriutuneeni sieltä toukasta perhoseksi. Ja kun mä tämän taulun aikanaan näin, niin en mä edes nähnyt oikeastaan mutta perhosta silmä, vaan näin, että tuossa on jotain niin kuin aivan mieletöntä, mä haluan ton. Ja sitten myöhemmin mä tajusin, että herranjestas, siinähän on ihan järjettömän isolla se perhonen. Ja minnesotamallisessa hoidossa läheisten tämmöinen symboli on perhonen. Niin taulu on siltä ajalta, kun olen niin kuin kauan aikaa ennen edes alkoholisti miestäni ostanut tämän taulun ja hankkinut sen, niin sille tuli jälleen kerran uusi niin kuin merkitys. Ja tosiaan koen, että olen saanut niin kuin päästä siihen kokonaiseen loistoon. Ja vielä on mahdollista. Katsotaan, mihin vielä elämä vie. Mutta että vaikeistakin asioista, niistä on mahdollista päästä eteenpäin.
Mutta se, mitä mä suosittelen, niin ei kannata välttämättä tehdä sitä yksin ja hakata päätä seinään ihan niin paljon kuin minä. Ja opetella nimenomaan toimintamalleja, jotta ne oman elämän aallon pohjat ei olisi niin syviä. Ja se on ihanaa tänä päivänä todeta, että totta kai elämään kuuluu suruja. Mun äiti nukkui pois 3 vuotta sitten. Mä olin ihan niin järjettömän surullinen. Mutta mulla on keinot antaa sen surun tulla ulos, elää se suru, elää siinä hetkessä. Se oli iso aallon pohja. Hän oli ihan hirveän tärkeä ihminen mulle. Mutta se ei romahduta enää. Edes näin järjettömän isot menetykset, ei ne romahduta mua. Mä pystyn käsittelemään ne tunteet. Niin kannustan kaikkia siihen, että tutustuu omaan itseen. Mä sanoin, että se sekä niin kun oma päivä silloin, se oma matka siihen oman itsensä oppimiseen, tuntemiseen, ihan järjettömän raskas. Ihan jäätävän raskas. Jos mä olisin tiennyt etukäteen, niin mä olisin nääntynyt sen matkan edessä. Onneksi mä en tiennyt. Ja tänä päivänä mä voin sanoa, että en missään tapauksessa vaihtaisi päivääkään pois elämästäni. Mä oon onnellinen, koska mä en olisi tämä ihminen, joka mä olen nyt, jos mulla ei olisi niitä taustoja. On paljon päiviä, joita mä en ikimaailmassa haluaisi elää uudestaan. Mutta mä oon kiitollinen niistä päivistä, koska ne on opettanut mua. Ja nyt kun olen saanut käydä sen polun, jaksanut käydä sen polun, onneksi siinä vaiheessa tuettuna tutustua niihin tunteisiin, kaikkiin toimintatapoihin ja saada oppia niistä toisenlaisiin, itselleni parempiin toimintatapoihin. Voi, nyt mä jäin lukemaan, hiljennyin, kun jäin lukemaan viimeistä kommenttia tuolla, että en muista, koska viimeksi olen liikuttunut kyyneliin kuunnellessani ketään. Ja mä oon tämmöinen niakaraputous, mä liikutun onnesta nykyisin myös. Olen kokenut niin samoja ja samalla toipumisen tiellä olentuman kanssa. Kiitos Tarja, ihana kun kommentoit. Ja ennen mä olisin siis piilottanut nämä liikutuksen kyyneleet onnesta myöskin, koska se on vähän noloa. Nykyisin on ihana saada tuntea kaikki tunteet. Ihana. Täällä oli joitakin kommentteja. Oliko sulla, Anna, siellä poimittuna niitä, että vastailenko sitä kautta? No joo, voidaan tehdä vaikka tämmöinen vähän haastatteluosuus, jos sopii tähän loppuun. Otetaanko me vielä Sinikin sieltä sitten näköiselle, jos Sini haluat myös kommentoida. Lämmin kiitos teille molemmille ja pahoittelut, että chatti ei meillä nyt jostain syystä alusta alkaen toiminut. Ja vähän ihmettelin, että mitä ei yhtään kommenttia näy, mutta onneksi saatiin tekninen ongelma korjatuksia. Ja kiitos teille kaikille, jotka sinne rohkeasti jaoitte itsestänne ja elämästänne ja tilanteestanne. Että se on aina minusta tosi upeeta, että uskallatte kertoa myös niistä niin kuin kesken olevista ja hankalista tilanteista, mitä on tässä hetkessä. Et paljonhan täällä nyt siis kiiteltiin, että ihana, että saa niin kuin tätä vertaistukea ja voi samastua tähän Tuulan tarinaan. Ja ihan ensimmäinen kommentti liittyy juurikin näihin tunteisiin. Ja se ei ollut varsinainen kysymys, mutta siinä oli semmoinen sanamuoto, mikä kiinnitti mun huomioon. Se kommentti meni näin, että elämäni ongelmat ovat muodostuneet kiellettyjen tunteiden ympärille. Ja mun mielestä tämä avain oli tässä tämä kielletyt tunteet, koska niinhän me monesti ajatellaan, että jotkut tunteet eivät ole sallittuja, vaikka oikeasti kaikki tunteet ovat sallittuja ja kuuluvat elämään. Että jotenkin mä ajattelen, että onko se pitkälti myös sitten sitä opettelua ja harjoittelua, että hyväksyy sen, että me joudutaan niiden kaikkien tunteiden kanssa elämään ja olemaan. Mitä te ajattelette, Tuula ja Sini? Mulla on ainakin omasta kokemuksesta myös sellainen, että mulle vihan tunne oli täysin niin kuin vieras. Mä en sitten koskaan oppinut sitä näyttämään kotona, josta syystä se oli myös pelottava.
Ja se oli erityisen pelottava niin, että jos mä nyt puran pihani, niin mä en tiedä, mitä sieltä tulee vastaan. Jos mä nyt suuttuisin Annalle ja rupeisin tästä räyhäämään, niin mä olisin ennen vanhaan pelännyt todella, siis mä en missään tapauksessa sano mitään vihan tunnetta, vaan mä sullon ne tonne. Ja sit mulla ei myöskään ollut keinoa purkaa niitä. Ne asuu mun alaselässä. Ja mulla on ollut pitkään fyysisiä alaselän kipuja, niin kuin pitkään, siis silloin pitkän elämän ehtinyt jo tähän mennessä elää, niin, mutta tuonne jonnekin kolmekymppiseksi asti ihan kepeästi. Niin nimenomaan sitä, että ei ollut lupa purkaa sitä vihaa. Kyllä. Ja tärkeä huomio tuo myös, että me ollaan niin kuin psyykkisesti ja fyysisesti hyvin voimakkaasti yhteydessä, että ne on siellä kehossa ne tunteet sitten joka tapauksessa. Sini, haluatko sä tähän kommentoida vai otaako seuraavan kysymyksen? Voidaan ottaa seuraava kysymys Tuulaan tähän erittäin hyvän vastauksen. No niin. Niin, täällä oli tämmöinen pohdintakysymys, että voidaanko jotkut oireet helposti sekoittaa mielenterveysongelmiin, mutta kyse onkin läheisriippuvuudesta. Kulkeeko mielenterveysongelmat ja läheisriippuvuus käsi kädessä? No, mä voisin omalta osaltani tähän kommentoida sitä, että siihen on varmaan aika vaikea vetää semmoista rajaa, että mikä on mitäkin. Eli tavallaan ehkä ajattelisin niin, että siinä vaiheessa, kun niistä toimintamalleista tai ajatuksista alkaa tulemaan itselle sellainen taakka, ja niin kun ne alkaa olla itselle haitallisia, kun sen tunnistaa, niin silloin se tavallaan voidaan puhua niin kun myös niin kun mielenterveysongelmista, eli tavallaan nämä läheisriippuvuuden käyttäytymismallit voi sitten olla myös justiin mielenterveysongelmia siinä mielessä, mutta tietenkään ne ei aina mene niin kun yksi yhteen tai niin, että välttämättä vaikka on läheisriippuvaisille tyypillisiä käyttäytymismalleja, niin se ei tarkoita mun mielestä sitä, että olisi aina välttämättä esimerkiksi hoitoa vaativia mielenterveysongelmia. Minusta se on jotenkin hirveän tärkeä asia sanoa ääneen, koska niin kuin mä koin, että mulla ei ole, niin kuin kaikki ei ole hyvin, mutta en mä saa masennusdiagnoosia. Mä olin uupunut silloin pienten lasten kanssa, mutta silloinkin niin kuin tein sen kyselyn ja olin lääkärin sekä mielenterveydenhoitajan vastaanotolla ja en saa diagnoosia. Aina on jotain semmoista niin kuin outoa. Niin tämä oli jotenkin sitten, kun niin kuin hyväksyin sen, että jaa kappas, onhan minussa jotain tuollaisia piirteitä ehkä. Niin se oli jotenkin semmoinen helpottava. Että mun ei tarvitse laittaa sitä leimaa otsaan, että mä oon sairas, koska mähän kapinoin sitä vastaan. Niin, mutta sain avun. että ne on niin kuin lähellä toisiaan, mutta sitten että voi olla myöskin niin, että ei tarvitsekaan olla. Kyllä. Sitten täältä kysytään tämmöistä, että sanoisitko, että läheisriippuvuus itsessään on opittu toimintamalli tai suojautumismekanismi hylätyksi tulemisen pelkoa kohtaan? Ehkä tämä oli enemmän nyt Tuula sinulle, että ajatteletko sä, että tässä sinun käyttäytymisessä taustalla oli niin kuin hylätyksi tulemisen pelko? Ihan ehdottomasti. Se on hirveän vahvana siellä, vaikka sitä ei välttämättä niin kuin halua myöntää, ei tunnista, mutta se on ihan primitiivinen tunne kuitenkin. Ja mulle sanottiin, että sä oot kauhean rohkea, no mä kokenut itseäni yhtään rohkeaksi, mutta sitten mä ajattelin, että okei, että kun mulle selitettiin, että niissä vaikeissa tilanteissa silti sä toimit, niin se koettiin niin kuin rohkeudeksi. Mä ajattelin, että okei, no sen mä voin ymmärtää. Ja jotenkin ehkä se, että siitä huolimatta, että vaikka oli se hylkäämisen pelon tunne, niin ajattelin, että okei, että mulle on vielä huonompi vaihtoehto jäädä tähän. Ja mä koen, että mulle se hylkäämisen pelon tunne tuli nimenomaan jo sieltä 9-vuotiaana siinä hämmentyneessä tilanteessa, nyt niin kun isä on poissa, niin kun isä on ikään kuin hylännyt, mutta seuraavaksi nämä kaikki muut ihmiset niin kun häviää tästä mun
tukena. Kukaan ei osaa selittää mulle, mitä tässä tapahtuu. Kaikki mun ympärillä itkee. Mä oon niin kuin täysin hädissäni, enkä tiedä, miten reagoida, mitä tehdä. Niin kyllähän se on ihan valtava hylkäämisen kokemus, vaikka mä en osannut sitä silloin sellaisena kokea enkä sanottaa. Niin kyllähän se on muokannut sitä ja tosi vahvana siellä myöhemminkin. Niissä toimintatavoissa nimenomaan. Kyllä. Täällä jokunen chatissa pohdiskelee juuri tätä lähdenkö, jäänkö tematiikkaa ja pyörittää sitä eroa vai ei pohdintaa. Onko teillä jotain avaita antaa siihen, että miten sen päätöksen sitten lopun viimeksi voi tehdä? Se ei ole koskaan helppo. Mä tämän alkoholistimieheni kohdalla, kun mä sanoin, että sulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko sä meet hoitolaitoksen ovesta sisään tai sä meet kotiovesta ulos ja niin kuin avioero. Niin mä mietin mielessäni, että please valitse oikein. Että mä en kestä, mä en halua erota, toi on hyvä tyyppi, mä haluan sen kanssa, mutta mä en voi elää ton sairauden kanssa. Mutta sitten mä ajattelin, että siinä kohtaa, kun se on ensin tarvitsi tehdä itselle selväksi, että onko tämä malli elämää semmoinen, että mulla on mahdollista päästä tässä eteenpäin. Onko meillä semmoinen dialogi, että me voidaan yhdessä ratkoa näitä asioita ja saada tästä yhteisestä elämästä helpompi, parempi, molemmille hyvä elämä. Ja siihen ei oikeastaan ole kenelläkään muulla vastausta kuin ihmisellä itsellään. Se on valitettavasti, se olisi niin ihana. Sitä kannattaa ehdottomasti pallotella ihmisten kanssa. Mulle on ollut ihan hirveän tärkeä tuki mun kaksi ystävää, jolle mä uskalsin puhua. He ei koskaan sanonut mulle, että lähde tai jää. Ei kumpaakaan, mutta he esitti mulle kysymyksiä. Ja mä pääsin niillä kysymyksillä pidemmälle siinä, että okei, että mun on pakko tehdä ratkaisu. Ja sen jälkeen, kun mä sen ratkaisun olin tehnyt, niin siinä kohtaa mä muistin tämän mielenterveyshoitajan sanat, että sit lopetat sen itsesi soimaamisen. Oli niin kuin mulle sanat itse itselleni, että nyt muista, älä soimaa itseäsi, sä oot tehnyt päätöksensä. Tämä on niin kuin parhaalla tavalla tehty päätös tässä hetkessä, tällä ymmärryksellä. Et voi olla, että menee ihan syteen, mutta nyt on päätös tehty, nyt mennään siihen suuntaan ja sit katsotaan myöhemmin uudestaan. Ja mä oon koittanut ystäville, jotka on eronnut, niin sanoa myös, että eihän sekään tarvitse olla lopullinen. Jos te nyt eroatte ja te tuutte toisiin ajatuksiin, niin aina voi tehdä elämässä uuden valinnan. Mutta mun mielestä päätös, jos jää, niin kannattaa tehdä sillä perusteella, että miettii oikeasti, että onko tämä sen näköistä elämää, jota haluan elää, onko tässä mahdollisuus sen näköiseen elämään. Mä halusin kääntää joka ikisen kiven, koska mä halusin nähdä sen mahdollisuuden. Niin kauan kun on toivoa, silloin on mahdollisuus. Voi että. Ihanasti sanottu ja aina on mahdollisuus valita. Se oli myös hirveän lohdullinen ja aina voi valita uudestaan. Ja nyt katson kelloa, niin nyt en uskalla enää kysyä mitään, mutta ehkä jatkoksi totean vaan tähän, että mä ajattelen, että se avain on kyllä se itseen tutustuminen ja kaikkiin niihin omiin ehkä vähän pimeisiin ja pelottaviin ja ahdistaviinkin puoliin tutustuminen. Ja joku kysyikin, että mitä vertaisryhmätoiminta on, niin vinkkasin nyt tätä Naisten kartanon Novat-toimintaa, että sen ytimessähän ei nyt pelkästään ole se läheisriippuvuuden tematiikka, mutta mä ajattelen, että ylipäätään se, että voi rauhassa niin kuin tutustua itseen ja kuka mä oon ja mitä mä haluan ja mikä mulle tekee tässä elämässä hyvää ja mikä huonoa, niin ja saa sitä vertaistukea muilta siihen pohdintaan, niin se voi itsessään myös sitten auttaa kohti niitä ratkaisuja. Mä ajattelen, että Sini olisi ehkä sanonut näin, mutta mä tiedän, että hänellä alkaa siellä minuutin päästä nyt vertaistukiryhmä, niin ymmärrän, että et enää Sini avaa siellä mikkiä. Kiitän kaikkia lämpimästi. Ihanaa, että olitte linjoilla. Vastatkaa, jos vaan suinkin voitte, meidän palautekyselyyn. Arvostetaan sitä tosi paljon. Ja syyskuussa jatketaan sitten
omat rajat ja turvalliset ihmissuhteet. Tervetuloa langoille myös silloin ja ihanaa iltaa kaikille. Voikaa hyvin. Kiitos. Moikka. Kiitos myös minun puolesta kaikille. Anteeksi, mä puhun päälle. Laittakaa mulle vaikka Facebookin kautta viestiä, jos on jotain, mikä jää vielä niinku mietityttämään, niin vastaan ihan mielelläni. Just näin, ja meille voi myös laittaa. Juuri näin, eli voi laittaa suoraan mulle tai Naisten kartanon info sähköpostiin, niin jos tulee jotain kysymyttävää. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia ja ihanaa iltaa kaikille. Moikka. Kiitos oikein paljon.